Tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen. Welcome to this press conference. Päävalmentaja Markku Kanerva. Ensimmäiset tunnelmat pelin jälkeen ja noiden uskomattomien fanien moikkauksen jälkeen. Joo, jos lähdetään noista faneista, niin aivan fantastista tukea saatiin taas tänään heidän osaltaan ja varmasti Suomen kansalta, jotka jännittyneen seurasi tätä peliä ja antanut meille tsemppiviestejä ja inspiroinut sitä kautta joukkuetta. Ja no, ei päästy siihen tavoitteeseen, että oltaisiin saatu ainakin se piste ja varmistettu jatkopaikka. Että sinänsä ollaan pettyneitä. Mutta kokonaisuudessaan mä oon erittäin ylpeä tuosta työmoraalista, taistelusta, mitä toi joukkue ja noi pelaajat tänään esitti, teki hurjan määrän töitä, nyt ylivoimasta vastaan, mutta erittäin hyvää vastustajaa vastaan, että tosiaan hyvin tsempattiin mukana siinä, toki niillä paikkoja siinä oli ja vähän epäonnea, meillä oli sitten takaiskumaalissa, että palloväen kimpo oli epäonnistunut sinne, mutta toisaalta kyllä pelkiä parempi oli, ei siitä, siinä kahta sanaa, mutta vähän ehkä paremmalla onnella ja totta kai paremmalla pelaamisella se tulos oltaisiin voitu saada aikaan. Päästiin niin kuin tokan jakson alussa, se eka minuutti, hyvä painetta saatiin aikaa ja pelkiä vaan onnistui blokkaan ne laukaukset. Et kokonaisuudessaan niin totta kai vaikeaa tämän tason vastustajaa vastaan hirveästi niitä maalipaikkoja saada. Mutta se on se seuraava steppi, mitä meidän pitää myös kehittää sitten hyökkäyspelaamisen suhteen, että niitä saadaan enemmän luotua. Että kokonaisuudessaan niin on tässä vaiheessa äärimmäisen ylpeä tästä joukkueesta, kuinka ennakkoluulottomasti ne on pelannut näitä kovia suurmaita vastaan. Ja toivotaan nyt, että vielä meillä on pieni oljenkorsi tuossa olemassa. Että tähän asti nuo tulokset muiden lohkojen peleistä ei ollut meille suosiollisia, mutta on tässä vielä pari päivää jäljellä. Ehkä sieltä tulee sitten hyviä uutisia ja päästäisiin vielä jatkaa pelejä, koska tämä on sitten harvinaista herkkua, mitä me ollaan päässyt kokemaan pelaa arvoturnauksessa ja näitä kovia maita vastaan ja me toivotaan, että se jatkuisi. Joka tapauksessa kolmossi sijaa tässä kovassa lohkossa, niin se on jo mun mielestä hyvä saavutus. Et iso unelma oli mennä jatkoon. Tosiaan pieni sauma siihenkin vielä on olemassa. Mutta tosiaan vähän tyhjä olo tässä on, että kuumat oli oltavat pelaajilla kentällä itse kullakin tuossa. Mutta nämä ikimuistoisia pelejä kuitenkin ja näitä ehkä osaa arvostaa sitten vähän myöhemmin. Erkki Kylmänen, ole hyvä. Rive, se oli kova taistelu, onnea siitä. Voisitko kertoa, että mitä, tiesitkö sinä pelin aikana ensinnäkin, että Tanska pölyttää Venäjää ja miltä se tuntui, kun se pallo pomppi sinne Radetskin käden kautta maaliin ja sitten miltä se tuntui siinä vaiheessa, kun kentälaidalla, kun ottelu päättyi ja se pieni oljenkorsi oli vielä kuitenkin olemassa? Joo, vähän harmittaa se maali, vähän helppo kulma annettiin siinä ja tiedettiin, että Belgia löytyy erikoistilanne voimaa. Että ilman muuta ei olisi pitänyt vermaalenia päästä puskemaan. Ja se, että sitten Kimokker kautta se meni ja tietenkin tuntui pahalta, että noin lopussa ne sai sen maalin. Toki oli siinä jännitettäviä hetkiä sitten sen Lukakun maalin jälkeen ja ymmärrystä vähän katsottiin heti läppäri, että saattaa olla paitsio. Ja no nyt marginaalit meni VARin puolesta meidän hyödyksi. Ja no lopputulokset, meillä oli hyvää tietoa koko ajan siitä, että missä mennään. Ja tosiaan, kun se oli 2-1 niin Tanskalle, niin siinä sitten ajattelin, että tästä täytyy
täytyy lähteä varmaan satsaa hyökkäyksiä, mutta aika nopeasti se sitten alkoi taas tilanne muuttuu. Ja voi olla, no aika näyttää nyt sitten, että mikä tuossa merkitys oli noilla päästetyllä maaleilla. Maaliin lähdettiin hakemaan, se oli etukäteen tiedossa, että Belgian pitäminen nollilla on hankalaa. Että oli nyt niiden 33. peräkkäinen peli, kun ne pystyi tekemään vähintään yhden maalin. Meistä nolla on nyt pystytty pitämään. Ja kyllä mä uskon, että muillakin joukkueilla tässä turnauksessa tulee olemaan siinä haasteita. Belgia osoitti mun mielestä tasonsa. Ja jos ajatellaan sitä toista maalia, se oli just sellainen, mitä ne käyttää. Ja se oli tasan tarkkaa tiedossa, että pystyy pelaamaan Lukakulle jalkaa boksissa. Ja hän on varmaan tuossa hommassa maailman paras. Että vahva kaveri suojaa palloa ja kääntyy ja pystyy viimeistelemään molemmilla jaloilla. Mutta sitten taas tunnelmat pelin jälkeen. Toi kannustus oli aivan fantastista. Et tuntui niin kuin kotiottelulta, että sai pelaajat ja itse kukin sai hirveästi energiaa tuosta kannustuksesta. Ja ennen kaikkea se, mitä tuossa vielä tapahtui pelin jälkeen, että fanit jäi tuonne kiittämään esityksestä ja se todellakin lämmittää. Ja tämä tuki, niin kuin aikaisemmin mainitsin, on ollut meille tässä matkan varrella, vuosien varrella todella tärkeä ja inspiroiva ja motivoiva tekijä. Ja toivottavasti se sitä tukea saadaan jatkossakin ja en usko, että te saataisiin. Janne Oivio, ole hyvä. Miten paljon tämä kuumuus kentän tasolla vaikuttaa pelaajien suoritukseen? Vaikuttiko se yhtään esimerkiksi vaihtopäätöksiin, koska tällä stadionilla ainakin tänne ylälehtereille tuntui siltä, että oli äärimmäisen kuuma? Kyllä, joo. Että kyllähän siinä koko ajan piti vähän tiedustella ja valitettavasti en kuule nyt vastausta. Et kuule vastausta. Kuuluko? Kyllä tämä vihreätä näyttää tämä mikki ainakin. Ei näköjään kuulu. Sä just kysyin kysymyksen, mä kuulen vastausta. Joo. Kuulen kyllä. Me kuulemme sut, kuulen, Janne, kyllä. Sun ääni kuuluu, Janne, kyllä. Tämä välissä on toinen. Harri, otetaan välissä ja otetaan Janne sit uudestaan, eli Harri Ahola, ole hyvä. Joo, nyt tosiaan on aika ohut se oljenkorsi, mutta se on kuitenkin olemassa, niin oletteko te joka tapauksessa Terijoella tuohon keskiviikkoon asti, vaikka huomenna tulisi huonoja uutisia muista lohkoista, vai onko teillä suunnitelmat B ja C olemassa? No kyllä me nyt ainakin toistaiseksi Terijoella ollaan ja katsotaan sitten, mihin mahdollisesti matka vie, mutta ei tässä, no suunnitelmia varmaan tässä niin kuin tehdään erilaisia skenaarioita, mitä se voi olla, mutta kyllä me täältä varmaan sitten tai Pietarista jonnekin lähdetään, jos jatkopeleissä ollaan. Janne, Oivio, koetetaan uudestaan. Mulla ilmeisesti toi video häiritsi sitä, että mä en kuullut takaspäin ääntä, niin aloita ihmeessä, jos muistatte mun kysymys. Muistan hyvin, joo. Oli kyllä helteiset olot ja ihmettelin vaan, että minkä takia cooling breakki ei ollut juomataukoja. Et ilmeisesti se lämpötila ei ollut tarpeeksi. Mä en tarkalleen tiedä mikä raja, että onko se 30, mutta ainakin siellä se huiteli jossain. Et samahan se oli molemmille joukkueille ja se on selvää, että tässä on tullut monelle pelaajalle paljon kuormaa. Toki meillä on nyt ruhtinaallinen yksi välipäivä lisää palautua tuosta Venäjä-pelistä. Ja kyllä siinä niin kuin, totta kai mietittiin jo etukäteen, että kenellä saattaa oma alkaa piiputtaa ja tiimin tausta tiedettiin. Ja se oli vaan, että Jere Uros alkoi pohkeet siinä kramppaamaan. Jouduttiin sen takia hänet ottaa pois ja tosiaan sitten kärkimiehetkin vähän aikaisemmin vaihtanut, mutta siinä varmaan 3 minuuttia pelattiin ennen kuin se katko tuli. Mutta tosiaan niin kovat oltavat tuli pelaajille varmasti kentällä, mutta hyvin ne jaksot tsempata.
Anssi Karjalainen, ole hyvä. Niin, olisin kysynyt näistä vaihdoista, mitä lopussa jouduit tekemään. Kuinka paljon siellä alkoi ihan yksinkertaisesti jalat loppumaan pelaajilta kesken? Ja tuntuiko tämä loppu, että se oli lähinnä selviytymistaistelua? No kyllä mä pelaajilta aina sopivissa kohdissa pyrin kysyä, että miten jaksaa ja näin poispäin. Ja siinä oli sitten aina sitten se tilanne vähän, piti miettiä, että pitääkö maali tehdä vai ei. Ja kyllä totta kai näihin hyökkäjiin luotan, että se paikan tulee maalin pystyä sitten tekemään. Ja voi olla, että siinä olisi, jos pelaajat olisi sen ilmassu, niin aikaisemmin olisin ottanut vaihtoa. Kyllä ne jakso tehdä ihan huikeasti duunia. Ja totta kai sitten näissä vastahyökkäyksissä on aika kuluttavia, että meidän kärkipelaajat ylipäätänsä tässä turnauksessa ja aikaisemmissakin peleissä tekee ensiarvoisen kovaa työtä puolustussuuntaan myös. Ja sitä me tarvitaan, että me tarvitaan kaikkia 10 kenttäpelaajia plus maalivahti onnistuneeseen puolustuspelaamiseen. Että nämä pelaajat on sen verran taitavia, niillä on fysiikkaa, niillä on nopeutta. Että me ei voida jättää 2-3 pelaajaa puolustusvelvollisuuksien ulkopuolelle, vaan sen on hyvin nämä pelaajat omaksuneet. Ja se on yksi syy, että miksi pystytään puolustamaan senkin verran hyvin näitä maita vastaan. Harri Ahola, ole hyvä. Sitten Venäjä-peliä ja sitten Belgia-peliä, joissa Suomi jäi taka-ajajaksi pelin aikana, niin kuinka tyytyväinen sä oot niihin vaihtoihin, jotka sä teit näissä otteluissa, ja toiko ne semmoista kentälle, mitä oli tarkoitus tai toiveissa, että ne tuo? No, näitä on sinänsä vähän hankala arvioida, että täytyisi vielä tarkemmin katsoa, ja ne on aina valintoja, että mikä on sitten onnistunut vaihto, mikä ei. Et jos vaihtaa hyökkää hän eteen maalia sisään päästessään, onko se epäonnistunut vaihto. Et pitää arvioida se kokonaisuus. Ja yleensä myös, kun hyökkäät tekee hyvää puolustusduunia, niin sitäkin pitää niinku arvostaa. Ja se ei välttämättä hyökkäjä vika sitten, jos ei niitä palloja tarpeeksi tule. En mä lähde spekuloimaan noita vaihtoa onnistuneeko tai ei. Et se on aina helppo sitten sanoa, kun pone hyökkäjänkin kentälle sattuu tekemään maali. Esimerkiksi Fredrik Jensen on tehnyt aikaisemmissa peleissä. Mutta ei tuohon nyt näin äkkipikaisesti voi vastata. Et totta kai, jos ajatellaan Joni Kaukon sisääntuloa, niin tuoreita jalkoja haettiin, plus myös sitä vaihtoehtoa, että jos tarvitaan hyökkäysvoimaa, niin hän voi siirtyä siihen kymppipaikalle kärkien taakse. Ja meillä oli muitakin vaihtoehtoja tuohon, että jos maali oltaisiin ahnaasti jouduttu hakemaan. Ja eikä se tarkoita sitä, että sitä nytkin haettu, mutta tasapaino säilyttää. Niin pari kysymystä vielä sitten. Belgia tulee lauteille. Janne Oiviolla on kysymys. Ole hyvä, Janne. Me katsotaan tätä isoa kuvaa turnauksesta kuitenkin pelillisesti. Voidaan sanoa, että nämä maailmanrankingissa selvästi korkeammalla olleet oli pelillisesti aika paljon edellä. Suomi oli, kuten ehkä osasi odottaa, ottavana osapuolena. Miten sä arvioisit ihan kokonaisuutena tätä turnaus rupeamaa pelillisesti siinä mielessä, että miten te pärjäsitte pallollisessa pelissä näitä suurempia maita vastaan, kun paljon ollaan puhuttu puolustuksesta, mutta miten sitten pallollinen onnistuminen? Joo, sä sanoit sen oikein. Maailman huippumaita vastaan tässä pelataan, Euroopan huippuja ainakin. Et meillä on sillä tasolla vielä, että jos meidän pelaajien markkina-arvot alkaa huitelemaan samoja, mitä näillä vastustajilla, niin varmaan ne odotukset ja vaatimukset meidän pelaajillekin olisi suuremmat. Et pitää olla realisti sen suhteen, ja sen takia meidän hyökkäyspelaaminen rakennetaan pelaajien vahvuuksien varaan, että kyllä tämä on sen verran yksinkertainen laji, että sulla on taitoa käsitellä palloa, sulla on nopeutta, fysiikkaa, sä pääset yksi vastaan yksi tilanteesta ohi, pystyt ottamaan
vaikeita palloja haltuun. Näin poispäin, mutta sitten on kokonaisuus tietenkin se, että miten, mikä se meidän rakenne on. Että ainahan se jostain on pelaaja pois, että saattaa ryhmitystä. Ja se, mitä tämä historia on osoittanut, että miksi me ollaan pärjätty, niin kyllä se kivijalka on ollut se puolustuspelaaminen. Että jos me lähdetään pelaamaan 4-3-3 tai jollain muulla, niin se on yksi pelaaja pois mahdollisesti puolustamisesta. Ja se on sitten se, mikä voi koitua kohtalossa, kun pelataan kovia maita vastaan. Ja, että se, että me pystytään oma pää pitämään mahdollisimman puhtaana tai päästään vähän maaleen, niin se antaa aina meille mahdollisuuden voittaa. Mutta niin, näppituntunut parannettava varmasti on. Et se on ihan selvä, kun tämä nyt analysoidaan koko turnaus rupeamaan nämä pelit tarkemmin. Että kyllä meni niin sanottu unforced erroreilla tulee vähän liikaa vielä. Että onko syy taitokysymys, pelikäsitys, jaksamiskysymys tai mikä, mutta silti kyllä tuossa niin kokonaisuutena siellä oli hyviäkin jaksoja, saatiin hyviä hyökkäyksiä aikaa. Se, että mitkä ne odotusarvot on sitten näitä huippumaita vastaan, että niin kuin sanoin, täytyy tietyllä tavalla olla realismi, mutta kehityskohteita varmasti tässä löytyy ja me koko ajan halutaan päästä korkeammalle ja nostaa omaa tasoamme ja sen eteen tehdään töitä. Viimeinen kysymys, Erkki Kylmänen, ole hyvä. Vielä semmoista, että olisitko ennen turnausta uskonut, että niin kolmella pisteellä otetaan lohkon kakkossijaa ja mitä sanoisit tanskalaisille nyt sen dramaattisen alun jälkeen? He menevät kuitenkin suoraan jatkoon. No ensinnäkin se tärkein asia, että Christian Eriksen on toipumassa ja kyllä tässä niin kuin dramatiikka on ollut. Ja taas kyllä se ensimmäisessä pelissä näkyy se Tanskan taso ja vaikka siinä sattui ja tapahtui, niin se arvostan suuresti sitä voittoa, mikä Tanskalta saatiin ja tiedettiin, että tai ainakin itse ajattelin, että tasainen lohko tässä tulee meidän kolmen kanssa, että Belgia oli niin kuin ennakkosuosikki, mutta uskon, että me voidaan laittaa lusikkamme tähän soppaan ja sekoittaa sitä ja Tanskan hieno venyminen kertoo niistä henkisestä kantista, on ollut vastoinkäymisiä ja nyt ne pysty nousemaan sitten kakkoseksi. Mutta samaan hengenvetoon on myös ylpeä siitä, että jätettiin Venäjä taakse. Ja en tiedä kuinka moni muu olisi sitä ennen turnausta uskonut, että edelleen tämän viimeisenkin pelin jälkeen meillä on mahdollisuus mennä jatkoon. Mutta tosiaan joo, Tanskalla iso hatunnosto ja kyllä mun mielestä ne ansaitsi sen toisen paikan. Hyvä, kiitoksia ja illan jatkoa kaikille. Thank you very much. Thank you, good night. Palataan asiaan sitten, kun ohjelma vähän selkiytyy. Kiitos.